Timo! Niin? Tues tän. Tuohan siihen. Löysin kirjeen, minkä olit kirjoittanut Kaiselle. Hei, mä voin kyllä selittää, että... Se on liian myöhäistä selittää. Kaisa, sinä suolasillisalaatti. Iltojen palo ja öiden suklaavanelma munkkini. Rakasta sinulta niin kovasti, että levikset repee. T. Timokas. PS. Odotan jo seuraavaa kurkkukurlausta. Tajuatko, miten vakava juttu tää on? Tajuan. Hyvä. Nimittäin suolasillisalaattini jälkeen tulee piste. Iltojapaloiden suklaavadelma munkkini taas tulee piste. Rakastan kahdella koota ja siuta ei todellakaan kirjoiteta noin. Ja miten sä voit kuvitella, että joku sua ymmärtää, jos sä et käytä yleisesti tunnettuja sanontoja? Kurkkukurlauksen sijaan voisit käyttää esimerkiksi huulihölkkä. No, mä voin kirjoittaa tuon uudestaan. Mä menen kirjoittaa sen. Et mene mihinkään. Odota. Kirjoitat sen tässä, minä valvon. Anna mennä. Toi hyvä. No se on jo paljon parempi. Täysin virheetön. Tai se silti mahtava ole. Jos sä pikkasen terävöittäisit sun sanomaa, ehkä vähän shokeraisit lukijaa, niin silloin lukija voisi olla tätä lukiessa, että wow, tuolla kaverilla sanahallus. Olisiko se hienoa? No ois kyllä tosi siistiä. No mitä jos kirjoitetaan kirje vielä kerran uudestaan? Minä voin vähän neuvoa. Ja sitten menet antaa sen Kaisalle. Joo, se käy. Hyvä. Ja sitten tuottaa just tämmösiä. Ja otat siitä. Joo, se on. Laita siihen semmonen... Joo. Toi on hyvä semmonen pikku vitsi siihen. Ja sitten kannattaa shokerata, laita ihan vaan tosi karskoja teksti, suoraan vaan niitä. Sanot, että korvista kiinni ihan suoraan niin. Joo, sano, laita vaan sinne. Joo, no niin. No se pitää olla vähän, kato Raffi, ei ole kukaan muun sitä luona. Ja sitten pitää siihen loppuun saada muutenkin semmoista vähän lämmintä tunnelmaa. Mieti, mikä olisi lämpimmin, vaikka kohtu. Laita siitä jotain naisen kohdat, se on kaunis asia. Ja jotain ruukunlupusta ja muuta, niin se voi oikeastaan laittaa ihan suoraan. Eikö se ole aika hyvä? On, joo, on hyvä. No sit Timo kas sinne loppuun. Aloitan vielä sydämellä. Joo, laita sinne. Hyvä. Mä menen viemään tänne. Mene. Kirje. Sairas. Pörvörssi. Mä en halua nähdä sua enää ikinä! Kukas tonne sun aavistaa? Kloppi 0, faija 1. Timo, pitäisikö sun mennä himaan? Lähden mennä. Nopeemmin. Ai.